Hyvää huomenta! Eli tänään on perjantai, iloista perjantaita kaikille. Koeviikon päivä 2/5 ja tänään mulla on siis enkun koe. Ja kello on nyt 8, että mun pitäisi pikkuhiljaa lähteä, että mä ehdin kokeeseen, kun alkaa puolelta. Ja mulla on tänään tämmönen erittäin koeviikkoon sopiva luukki, lökärit ja teepaita ja no make-upina mennään. Se on ihan hyvä näin perjantaina. Ja enkun koe on siis nyt aamulla. Ja sen jälkeen mulla on sitten valmistelutunti äidinkielestä. Mulla on äidinkielen koe maanantaina. Joo. Sitten kun kotiin pääsen, niin varmaan vähän chillailen taas. Ja sit pitäis vähän lukea historiaa ja äidinkieltä tänään. Ja illalla menen sitten vielä ratsastustunnille huomisia kisoja ajatellen. Kello on nyt tosiaan 3:30 ja mä opiskelin tossa semmosen parisen tuntia, luin historiaa ja mun pitäisi lukea tänään vielä vähän lisää historiaa, että pysyisin aikataulussa ja sit äidinkieltä noit juttui. Mut mua väsyttää ihan hirveesti, joten mun on oikeesti pakko nukkua nytten. Ajattelin ottaa semmoset reilun puolen tunnin päikkärit ja sen jälkeen kattoon vähän noita äikän juttuja ja lähden tallille. Ja sitten vielä tallin jälkeen illalla niin pitää katsoa tuota hissaa. Ellei ne ole sit ihan poikki, niin sit pitää katsoa niitä huomenna, koska siitä ei tuu mitään, että mä ylirasitan itteeni ja luen tavallaan väsyneenä ja liikaa, joten mä en opi silloin mitään, niin nyt hetken ajaksi unten maille ja sit täytyisi varmaan syyäkin ehkä. Tulee muuten ratsastustunnin aikana nälkä, niin joo, palaillaan. No niin, kello on nyt vähän yli 5 ja mä oon tästä lähdössä tallille. Mulle tuli vähän kiire. Mulla ei ollut oikein motivaatiota lukemiseen, joten mä lähdin sit torkkujen jälkeen lenkille. Ja lenkin jälkeen sitten mä rupesinkin tekemään jo ruokaa. Ja mä lueskelin siinä sitten samalla vähän äikkää, mutta en päässyt ihan loppuun tätä äikän koeluetta. Niin mun pitää sit se lukea illalla vielä loppuun, mutta onneksi äikka on itselle silleen tosi helppoa ainetta ja mukavaa, niin ei siinä silleen kauan mene. Ja on tässä kumminkin vielä 2 muuta päivää aikaa lukea sitä äikkää, niin don't worry, en hätäänny siitä. Nää on näitä vähän kiireisempiä päiviä taas mulla, kun pitäisi ehtiä 100 paikkaan samaan aikaan, mutta kun en ehdi muuta kuin yhteen paikkaan, niin se on aina vähän ongelma. Mutta nyt matka kohti tallia. Ja joo, eiköhän starttailla ja rauhoitutaan hetkeksi ratsastaessa ja palataan sitten stressintäyseiseen omaan elämään takaisin. Mutta siis se on oikeasti fakta, että mulla rauhoittaa tosi paljon se, että mä pääsen niinku joka lenkille tai niinku liikkumaan tai sit se just ratsastaan. Ratsastaminen on melkein jopa parempaa mulle, koska sä mietit siinä vaan tosen tarkkaan sitä hevosta, miten se kulkee ja miten sä oot siellä. Ja se on vaan niin terapeuttista ja tykkäättekö mun kampauksesta. Nää on tämmönen yverpaskaset hiukset ja koeviikon kampaus yhteen ja koeviikon moodi muutenkin. Mutta nyt lähdetään. Kello on tosiaan nyt jo oikeastaan 9 ja mä tulin nyt vasta tallilta kotiin ja mä kävin morottaas Juliaa, kun se oli huudeil, niin meni vähän kauemmin mitä oletin ja mä oon ihan rattipoikki väsynyt. Mun piti lukea tätä äikkää hissaa tänään, mutta en mä kyllä rupea tähän aikaan lukemaan, koska no ensinnäkään mulla olisi ehkä motivaatiota, mutta en mä kyllä opi tästä yhtään mitään, jos mä rupeen tätä tähän aikaan lukemaan.
Voisi katsoa vain elämää ja mennä nukkumaan, koska huomenna 9:ltä herätys, vähän opiskelua aamuun ja sitten kisoihin tosi aktiivisena ja iloisena ja joka paikka paskana ja motivaatio hukassa, niin eikö se ole ihan hyvä yhdistelmä on? Joo, sitä mäkin. Mutta nyt mä lopetan tämän päivän tähän ja me nähdään huomenna, ellen mä kuole yön aikana tai jotain muuta vastaavaa. Joo, olipas hyvä lopetus. Moro!